Hei, tällä videolla näytämme, miten voit lisätä palvelupisteen, eli julkaistavaa tietoa yllästieto.com-palveluun. Menet osoitteeseen www.yllästieto.com ja sen jälkeen omilla tunnuksillasi kirjaudut järjestelmään syöttämällä sähköpostiosoitteen sekä antamasi salasanan. Näin. Yritystiedothan oletkin jo antanut rekisteröintivaiheessa. Nyt on hyvä huomata, että mitään tällä sivulla yritystiedoissa olevaa tietoa ei järjestelmän kautta julkaista, vaan ne toimivat ainoastaan yritys- ja kontaktitietona järjestelmän sisäisesti sitomalla ne palvelupisteisiin, joita joillakin yrityksillä voi olla useampia, toisilla on vain yksi. Nyt lähdetään siis lisäämään palvelupistettä. Tästä pienestä plusmerkistä lähdet lisäämään palvelupistettä. Tätäkään nimeä ei missään julkaista. Tämä on vain syytä syöttää järkevällä tavalla jo tähän, että tunnistat palvelupisteesi. Tehdään nyt kuvitteellinen vaikka ravintola-palvelupiste. Ravintola hyvä ruoka. Näin. Ja kun olet sen lisännyt, tähän palvelut kohtaan ilmestyy palvelupisteen linkki. Ja siinä on myös alla nyt punaisella kieliversiot palvelupisteestä. Ja tällä hetkellä kaikki nuo pallukat ovat punaisia, mikä tarkoittaa, että mitään tietoa ei ole tarpeeksi, jotta sitä voitaisiin julkaista. Lähdetään syöttämään sinne suomenkielistä tietoa. Tässä kohtaa on aivan sama, mistä painat, kunhan et painat täältä roskalaatikon kuvasta, joka poistaa tämän koko palvelupisteen. Tämän jälkeen tulemme sivulle, jossa varsinainen palvelupisteen lisääminen tapahtuu. Ja täällä näetkin palvelun niin sanotun teknisen nimen, jonka äsken annoit. Sitä ei todellakaan julkaista mihinkään. Nyt lähdemme sitten syöttämään varsinaista palvelun tietoa. Täältä kynän kuvasta saamme auki tietokentät, mihin tieto tulee syöttää. Nyt näin salaman nopeasti täytin nämä kentät, mutta käydään ne läpi tässä. Ensimmäisenä on tietysti palvelun nimi, joka on erittäin tärkeä tieto, koska tämä on se tieto, mikä julkaistaan täältä tietojärjestelmästä. Ja tämän pitää olla kuvaava, koska se näkyy esimerkiksi nyt tässä tapauksessa siellä Kolarin sivuilla. Eli pelkkä ravintola ei tietenkään ole hyvä nimi, vaan pitää olla ravintola ja sen nimi, jotta siellä heti saa käsityksen, mistä on kysymys. Ingressi on lyhyt kuvaus, jota käytetään listauksissa ja muualla. Ja luonteeltaan se on hyvin samanlaista tekstiä kuin varsinainen kuvauskin, mutta se on syytä pitää aika lyhyenä, että se on vain yksi kappale korkeintaan, ehkä 2, maksimissaan 3 lausetta. Sen jälkeen tässä on tämä kuvaus, eli tämä on ingressi ja tässä on kuvaus. Ja kuvaus voi olla sitten vähän pitempi, missä käydään syvällisemmin läpi palvelupiste ja sen ominaisuudet. Sitten alhaalla on alias-nimet, mitkä tarkoittavat, että jos palvelupisteellä on lempinimiä, esimerkiksi voidaan hyvin, Kolarin alueella tiedetään, että esimerkiksi Akashotellin lempinimi on Pirtu Kirkko, niin ne voi listata tähän yksi per rivi aina. Tämä auttaa sitten hakutoimintoja myöhemmässä vaiheessa. Sen jälkeen vain OK ja pääsette takaisin tähän sivulle. Samoin täytin valmiiksi nämä yhteystiedot täältä, mutta se on aivan samalla tavalla täytetään, eli pysy paikallaan. Tähän kynän kuvaan vain ja auki nämä kentät ja tähän puhelinnumero, siis sen palvelupisteen puhelinnumero, sähköpostiosoite ja kotisivu, mistä palvelupisteen löytää. Se voi olla koko yrityksen kotisivu tai tämän kyseisen palvelupisteen kotisivu, jos on tällainen olemassa. Näin. Ja nyt on syytä huomata, että kaikki nämä ovat omia kenttiä, eli aina kun meillä on tämä kynäkuvake tässä ja tehdään jotain tietoa sinne sisälle, painetaan OK ja sen jälkeen se on säästynyt jo se tieto, että tätä sivua ei sinällään tarvitse erikseen säästää, vaan nämä tiedot on nyt jo tallennettu sinne, näin ryhmiteltynä. Sen jälkeen me annamme osoitteen paikalle, eli oikeastaan paikan lokaation, eli missä paikka sijaitsee,
Ja helpoiten se löytyy niin, että syöttää tähän osoitteen. Jos ei ole osoitetta, esimerkiksi joissakin tapauksissa saattaa olla jossain vaikkapa latukahviloissa tai muilla, millä ei ole osoitetta, niin se voidaan myös syöttää niin, että haetaan läheltä joku osoite ja sen jälkeen tarkennetaan se paikka. Miten me teemme nytkin sen tarkennuksen. Haetaan nyt vaikka tässä kolarista osoite. Ja tuosta vie kartalle, niin kuin nähdään, niin se tipahti tämä pallukka tänne aika lähelle oikeaa osoitetta. Nyt voidaan vielä tätä karttaa suurentaa ja katsoa, että onko se todella kohdallaan. No jos me halutaan se tähän vaikkapa Kolarin kunnantalon lähistölle, niin sitä voi siirtää vielä tässä. Eli tämä pallukka on se, joka määrittää sen palvelupisteen todellisen lokaation. Sen jälkeen taas OK, ja se on säästetty. Sen jälkeen palvelupisteelle voidaan syöttää kuvia ja palvelupisteen logo. Molempien syöttö tapahtuu samalla tavalla. Ainoa mikä oikeastaan erottaa järjestelmän kannalta, vaan ne pitää olla eri paikassa, jotta logo erotetaan muista kuvista. Sen jälkeen voimme joko vetämällä vetää tiedostot tämän ruudun päälle, tai valita tiedostot jostain hakemista. Tässä tapauksessa valitsemme tiedostot. Eli otetaan täältä 2 kuvaa, laitetaan ne tänne, sen jälkeen sanotaan lataa, painetaan lataa-painiketta, jonka jälkeen järjestelmä lataa kuvat ylös palvelimelle. Ja sen jälkeen, kun kuvat ilmestyvät tähän lataamoon, sen jälkeen painetaan tallenna ja sen jälkeen kuvat ilmestyvät tähän kuvien kohtaan. Ja aivan samalla tavalla logot viedään palvelimelle ja sen jälkeen, kun ne ilmestyvät tähän näin, niin tallennetaan. Sitten mennään aukioloaikojen syöttöön. Aukioloajat syötetään periodeittain, eli nythän ainakin pääasiassa sesonkipaikoissa aukiolot ovat hyvin erilaiset eri vuoden aikoina. Eli tänne määritetään aukiolojakso, esimerkiksi nyt vaikkapa tästä päivästä huhtikuun loppuun. Ja tähän syötetään aukioloajat, eli oletuksena kaikki ovat avoinna, kaikki aukioloajat. Mutta voidaan myös laittaa näin, että sunnuntaina suljettu ja vaikkapa lauantaina sopimuksen mukaan auki. Tai voidaan muuttaa esimerkiksi torstai-aukioloaika pidemmäksi ja perjantai-aukioloaika pidemmäksi, näin. Ja jos tähän klikkaa auki sopimuksen mukaan, niin silloin kaikki päivät tällä aikavälillä on auki vain sopimuksen mukaan. Ja sen jälkeen OK, niin ajanjakso tallentuu tänne. Näitä ajanjaksoja voi olla siis enemmän kuin 1, mutta niitä toki kannattaa syöttää tarpeen mukaan. Mutta on syytä myös muistaa se, että täällä ei kannata laittaa aukiolojaksoa, joka on voimassa esimerkiksi vuoteen 2030, koska todennäköisesti niin ei kuitenkaan tule käymään, ja tämä on ehkä yksi palvelupisteen tärkeimmistä tiedoista. Ja tässä samoin pääsette tällä kynällä editoimaan sitä kyseistä aukiolojaksoa, ja tällä roskakorikuvakkeella sen voi poistaa. Sen jälkeen mennään antamaan toimialaluokitus tälle kyseiselle palvelupisteelle. Tässä tapauksessa se löytyisi täältä ruokailu- ja illanvietto kohdasta. Ja kysymyksessään olisi siis esimerkiksi ruokaravintola. Klikataan näin, jolloin se lisää ruokaravintola-kategorian tänne. Tämä on nyt tärkeää sitten taas etsimistoiminnoissa siellä, missä tätä tietoa käytetään, että löytyy ruokaravintolalistauksia, jos on näin. Nyt on huomattava, että toimialoihin on annettava myös oma kuvauksensa, että jotta se julkaistaan, koska esimerkiksi ravintolalla voi olla catering-palvelu, lisätäänpä sinne catering myös, ja niin tulee ehkä selvemmäksi tämä, miksi tämä on näin. Niin tänne voidaan, tätä ei vielä julkaista, mutta kun mennään tästä kuvakkeesta suomen kieli FI-kuvakkeesta, tänne voidaan kirjoittaa kuvaus, joka kuvaa tätä palvelupistettä ja nimenomaan siihen liittyvää toimialaa. Esimerkiksi näin. Ja sen jälkeen mennään tänne catering- ja tilausravintolat.
catering-palvelut Kolarin alueella. Näin annamme ikään kuin lisätietoa, että miksi yritys toimii monella toimialalla. Sen jälkeen, jos yritys järjestää matkailuun, tämä on lähinnä matkailuun liittyviä, mennäänkin takaisin vielä tänne toimialoihin. Täältä toimialoista löytyy myös pääasiallisesti nämä toimialat, mitkä ovat tässä, ovat asiakaspalveluun ja matkailuun liittyviä toimialoja. Ja täältä Kolarin erityistoimialat alta löytyy myös tietysti palveluita, mutta enemmänkin niin kuin, ei niinkään matkailuun liittyviä palveluita, mutta matkailua tukevia palveluita. Ja niitä voi myös valita täältä samalla tavalla kuin nämä toisetkin toimialat. Aktiviteetit ovat taas sitten sitä varten, että jos on yrityksiä, mitkä palvelevat matkailua erityisesti järjestämällä erilaisia aktiviteetteja, eli kalastusreissuja, jolloin tulisi täältä, klikattaisiin kalastus, metsästys, pilkkiminen, niin poispäin. Tai mitä nyt aktiviteetteja onkin. Laitetaan nyt vaikka voihan ravintola järjestää kalastusreissujakin. Näin. Ja samalla tavalla tänne pitää antaa kuvaus, aktiviteettikuvaus. Järjestämme myös kalastusmatkoja. Näin. Ja jälleen OK. Sen jälkeen tänne voi lisätä, jos käyttää sosiaalista mediaa, sosiaalisen median linkit. Julkaisuun näitä ei tarvita, mutta jos nämä haluaa laittaa, ne voi laittaa tänne. Ja viimeisenä täällä on muut tiedot, eli toimii sijaintina tapahtumille. Tämä tarkoittaa sitä, että kun järjestelmään voidaan myös syöttää tapahtumia, niin voidaanko tapahtuman, kun joku syöttää järjestelmään tapahtuman, voidaanko tapahtumapaikkana linkittää tämä kyseinen palvelupiste. Eli tässä tapauksessa nyt ravintolassa voi olla tietysti joku tapahtuma, niin laitetaan, että toimii sijaintina tapahtumille. Näin. Ja nyt onkin kaikki tiedot syötetty niiltä osin, kun niitä tarvitaan. Sen jälkeen voimme täältä Raksista tämän ruudun laittaa kiinni. Ja nyt nähdään, että ravintola Hyvä Ruoka -palvelupiste on sinne syötetty. Ja tämä FI-pallukka on muuttunut vihreäksi. Se tarkoittaa sitä, että se on kunnossa. Voimme kirjautua ulos järjestelmästä ja tiedot päivittyvät tietoa käyttäville sivuille, esimerkiksi kolari.fi-sivuille.